Missä meidän keikermittari on? Niin. Tää muuten tulee sen videon alkuun nyt. No niin. Ja tervetuloa DJ2 bändihaastatteluun. Ja tällä kertaa meidän bändinä on mikä? Laulu- ja soitin-yhtye Alcantaria. No niin. Kalle ei oo yhtään Ai kännissä. vittu, et sattuu Ja, selkään. ja ketä tähän bändin jäseniin kuuluu? Riina, Kalle, Mänä, Linda, minä, Jeppe. Se oli aika hyvin sanottu itse asiassa. Tuli parhaiten sanottu. Siis Hyvin tyhjentävästi. Oli. Okei. Direktööri puhuu Minkälaista musiikkia soitatte? heviä. Rehellistä heviä. Rehellistä heviä, joo. Niin. Okei. Kuka teidän bändistä puhuu espanjaa? Mä osaan tilata espanjaksi oluen ja lasku. Tai oikeastaan mä osaan tilata espanjaksi monta olutta ja laskua. Ja kokonaisen pullollisen punkkua. Joo, kokonaisen Joo, pullollisen punaviiniä. En osaa Uno tilata grande lasillista cerveza, punaviiniä. por favor. Okei. Ei. Mä tässä katsoin teidän bändin nimeä pikaisesti ja huomasin, että tämä tarkoittaa espanjaksi nykyaikaista. Onko tässä jotain, Oikein. onko tässä jotain Tarkoittaako? yhteyttä? Me ollaan hyvin yllättyneitä tästä. Ihan sikasiisti. Joo. Tämä bändin nimi- Okei, Alcantaria tarkoittaa Joo, espanjaksi joo. nykyaikaista, niin mä tulin ihan siitä mieleen. Että... Tuo on sikasiisti, koska tää bändin nimi on tullut niin kun Ihan keksittyä siinä vaiheessa, kun käytiin Porvoosta ostamassa sohva. Joo, tää on oikeesti ihan totta. Ja tämä tarina on ihan oikeesti tosi. Okei, tää kuulostaa Joo. tosi hyvältä. Niin. Hyvää huomenta Suomi, hyvää flyysiä. Mut kun siis kun ajatus oli se, että niin kun sillä orkesterin nimellä nyt ei oikeastaan ole sillä niin kun väliä, koska se niin kun tällainen niin kun fokus on niin kun koitettu pitää siinä musiikissa eikä siinä, että mitä siinä keikkajulisteessa lukee. Okei. No tuleeko nyt tämän haastattelun myötä, niin keksittekö uutta ja nykyaikaista heviä? Ei, koska siis Älkää menkö Espanjaa keikalle. kun meidän bändin nimi ei ole kuitenkaan Pajero, niin me voidaan ihan hyvin mennä sinne. Joo, olen kuullut. Mutta siis kun en mä tavallaan niin kuin tollain niin kuin nykyaikainen, niin se on vähän sellainen niin kuin ristiriitainen juttu sikäli, että kun kuitenkin niin kuin tollain sävellyspuoli niin kuin ammentaa aika paljon 80-luvun tällaisesta ihan perinteisestä hevistä. Okei. Sitten seuraava kysymys. Elikkä onko kaikki biisit omia tekeleitä? Onko covereita? No siis nyt on semmonen tilanne, että mehän aloitettiin sillä niin kuin, että saanko mä kertoa tällaisen lyhyen historian tästä? Totta kai saat. Tämä koko systeemi alkoi siitä, että me käytiin meidän edellisen bassotaiteilijan ja yhden niin kuin yhteisen tuttavan luona. Suoraan sanottuna istuttiin iltaa ja juotiin olutta ja sitten niin tuli semmoinen, että olisi siisti pistää bändi pystyyn ja sitten pistettiin niin kuin NS-bändiä, no ei nyt bändiä pystyyn, mutta että ruvettiin soittelemaan siinä. Ja sitten siellä kävi niin kuin semmoinen niin kuin pyöröovi-efekti, että siellä kävi niin kuin autotallissa kävi niin kuin jos jonkinmoista soittaa ja sitten niin kuin pikkuhiljaa niin kuin tämä lähestulkoon nykyinen tällainen niin kuin kokoonpano tuli sitten niin kuin tälleen kasaan ja sitten lähti sitten siitä, että kun mulla on ollut paljon niin kuin tällaisia omia sellaisia ideoita ja sitten niistä on ruvettu niin kuin mä rupesin kasailemaan sellaisia kokonaisia biisejä silleen niin kuin, että näitä olisi niin kuin ihan nastaa soitella ja tälleen blah blah blah. Ja sitten niin jossain vaiheessa hokattiin, että niin kuin, siis silleen kun kuitenkin siellä reenikämpällä soitettiin, niin kuin, se lähti siitä, että oli vaan niin kuin kivaa soittaa ja soitettiin niin kuin, jos jonkinmoista coveria. Ja sitten niin kun, ensimmäiset keikat oli varmaan niin kun, suurimmaksi osaksi silleen, niin kun, coveripohjalta ja siellä oli sitten muutamia tällaisia omia sellaisia tekeleitä, mitä oli saatu valmiiksi. Ja sitten pikkuhiljaa siitä niin kun, sitten rupesi se prosentti siinä niin kun, covereiden ja omien biisien välillä alkoi sillä niin kun, kääntymään sinne, että, niin kun, että alkaa olemaan niin kun, omaa tuotantoa enemmän. Ja
nyt kun on käynyt tällaisia niin kuin henkilöstövaihdoksia tässä ihan hiljattain tässä bändissä, niin Minkälaisia henkilöstövaihdoksia? Riina. No mä tulin tähän bändiin tuossa 3 viikkoa takaperin sillä että vuosi sitten niin näin Alcantarian keikalla ja tikkasin bändistä ihan saatanasti. Ja sanoin sitten itse asiassa Siipelle ja Lindalle, että olisipa kiva soittaa tässä porukassa ja sitten mulle tarjottiin tilaisuutta tehdä se ja tää on hieno. Niin. Okei. Ja Riina on bändin... Basisti. Näin. Niin, nyt tämänpäiväinen keikka, niin tää nyt oli semmonen, että nämä biisit on reenattu ja niin kun ei näitä covereita pysty sillä niin kun nyt soittamaan, kun ei niitä ole kertaakaan soitettu niin kun Riinan kanssa. Niin, mutta että siis tämänpäiväinen laulu- ja soitin orkesterin esitys oli ihan 100% niin kuin omaa tuotantoa. Ja sanotaan näin, että nyt jos prosenteista puhutaan, niin 30% on semmoista, mitkä löytyy niin kuin ihan levytettynä materiaalina Spotifysta ja 70% oli sellaista, mitä ei ole vielä äänitetty. Okei. No seuraava kysymys, kun päästiin tähän. Mistä teidät löytää? No, Muistatteko ulkoa? mistä musiikin yleensä löytää? Spotifysta etsii nimellä, niin sieltä löytää. Itse asiassa jos pelkästään nimellä etsii, niin siellä tulee kaikkea muuta kuin meidän bändien. Et jos laittaa levyn nimen, niin kuin bändin nimen. Mikä on bändin levyn nimi? Levyn nimi on Blinded, eli jos pistää Alcantaria ja Blinded hakusanaksi, niin silloin se löytyy heti. Löytyykö myös YouTubesta? Löytyy Muutama pari video. biisiä. Joo, Joo. Entäs Facebook-sivut, löytyykö? kyllä. Se on meidän pääasiallinen kanava ulospäin. Okei, erittäin hyvä juttu. Ja nyt mun on pakko kysyä tässä vaiheessa, niin kun mä unohdan tämän. Eli tämä on kohdistettu bändin miehille. Kauan ootte kasvattanut partaa? 3 päivää. Aika hyvin jo. Mulla oli jo valmiiksi parta tässä. Mut siis kauan on kestänyt kasvattaa parta? 3 päivää. Kuinka usein huollatte partaa? Kuinka usein leikkaa? En huolla partaani koskaan. Mä huollan partani pelkästään merkkiliikkeessä. 3 päivää ja etenkin niinku sellainen puolivoimakas ummetus, niin sillä se tulee. Erittäin hieno juttu. Okei, voiko teidät tilata juhliin, häihin, hautajaisiin, synttäreihin? Saako 1-vuotias kuunnella heviä? Jos paaluu riittää. Voiko teidät tilata hautajaisiin, että soittakaa? Ei voi. Jos paaluu Vai riittää. voiko? Juttu No. katsotaanko. Meillä on liian pirtsakkaa musiikkia sinne. Ei ole. Mä oon aina halunnut säkkipillimusiikkia mun hautajaisiin. Aivan. Meillä ei ole säkkipilli. Mutta Niin kuin tää. Basso Kyllähän siis on kysytty häihinkin, mutta ei. Meillä on sitten erillinen projektibändi sitä varten, jossa on sitten osa muitakin jäseniä, jolla sitten heitetään jonkunnäköistä hääkeikkaa. häät ja hautajaisorkesteri. Niin, okei. Niin, Teillä on myös omia, siis tuotettuja levyjä. Onko teillä ihan levyyhtiö takana vai teettekö ihan itse? Siis ne on lähtenyt sillä mentaliteetillä, että kun itse tekee, niin saa semmoisen kun sattuu tulemaan. Elikkä niin kun sillä ensimmäisellä yrityksellä niin kaikki on niin kun tehty ihan alusta loppuun asti ihan itse. Paitsi että masterointi on teetetty muualla ja niin kun levyn paino on tehty, mutta että siis äänitys ja miksaus ja tämmönen niin kun kaikki on ihan niin kun omassa porukassa tehty. Okei. Elikkä ette lähde kaikille keikoille tällä bändillä. No mä luulen, että se mitä se ehkä voi olla haluttais kuulla häissä tai hautajaisissa, niin ei ehkä meidän matsku ei kata sitä. Niin, että en mä tiedä. Miksei? No siis en mä tiedä, jos joku haluaa kuulla hautajaisissa laulettavan rattiraivosta, niin totta kai meidän laita keikalle, mutta että siis mä veikkaan, että se ei ole häissä kuulla biisin parisuhden väkivallasta, niin joo, ei. Se ei vaan toimi. Mutta jos joku haluaa teidät sinne, niin... No, totta kai. niin, Totta kai, ilman mutta muuta.
Etenkin jos välttämättä. menehtynyt ihminen on sanonut, että jos minä kuolen, haluan Alcantarian, niin kyllä Jumalan kautta mennään soittamaan. No niin. Niin. Eli olette ihan perusbändi siis, eli voi tilata häihin, hautajaisia, synttäreihin ja kaikkea siltä väliltä, jos Niin. vain haluaa. Meidän ensimmäinen Siis- keikka oli 40-vuotissynttärit. Joo, Joo. oli. Mutta se oli sitten, mentiin niinku coverimeiningillä silloin, eli se ei ollut Joo. niinku tätä. Okei, seuraava kysymys. Mikä on, kukaan ei ole vielä tähän koskaan vastannut järkevästi, enkä usko, että kukaan muukaan vastaa. Mikä on keikkapalkkio? Paska. Vaihtelee. Joo, ne on yleensä hyvin Yleensä. huonoja. Ne on aina hyvin huonoja. Okei, Mutta sanotaan, että sanotaanko, että jos te lähdette keikalle, baariin soittamaan, niin ilmaiset juomat tietenkin. Joo, mutta toi on vähän sellainen niin kuin, ihan universaalisti vähän sellainen niin kuin hankala kysymys, koska tänä päivänä niin kuin tarjontaa on niin paljon, että Kunhan nyt ei tarvis vitusti ite maksaa. niin. Niin, kunhan nyt pääsis niin kuin plussan puolelle. Niin. Joo, tämä on muuten itse asiassa aika universaalinen vastaus. Se on niin kuin sillain, sanotaan näin, että ollaan tehty keikkoja, mistä ollaan jääty ihan selkeästi plussalle. Mutta Ja on ollaan kyllä tehty keikkoja, semmosia- mitkä on niin kuin mennyt vähän silleen, että et kai sä nyt ilmaiseksi mennyt soittaa. No kyllä mä... Niin. Okei, sitten seuraava. Mikä on pisin matka, mitä olette tehnyt keikkaa? Eli missä olette kauiten niin kuin lähtenyt? Eli teillä on tullut keikka, mihin saakka olette lähtenyt? Mihin saakka No, sanotaan- lähdette? Sanotaanko näin? Kaksosainen kysymys. Missä olette käynyt ja mihin olette valmis No lähtemään? sanotaan näin, että Turkua pidemmälle täältä ei ole vielä niin kuin lähdetty. No hei, Vesannolle on pidempi. No Vesannolle on pidempi matka. Siis sanotaan näin, että jos Kotkasta lähdetään sihtaamaan, niin Sisä-Savo ja Turku, niin se on se akseli, millä ollaan soitettu niin kuin sillä välillä. Okei. Entä jos maksetaan bensamaksut ihan Suomen ääripäähän No, Inarin Essolle soittamaan? no mä veikkaan, että me ei mahuta Inarin Essolle, mutta että jos sieltä löytyy joku isompi Ootko paikka, niin käynyt? kyllä lähdetään. En ole käynyt, mutta olen käynyt Enontekijän lentokentällä, siis siellä lennonjohtotornissa. Ui. Sinne muuten mahuttais soittamaan. Että ihan Okei. vinkkinä vaan Ihan sitten. vinkkinä vaan, että Me lennon haluttais johtoon. sinne. Okei. Mut joo, siis Nyt seuraavaksi saatte mainostaa, miksi juuri teidät pitää tilata keikalla. Mikä teillä on just se, että No. miksi te lähdette? sen takia, että siis minä niin kun nyt siteeraan törkeästi tässä näin niin kun ystäväni Petteri Kilpeä sillä, että heavy on parasta. Meillä on Siksi. ehkä yksi semmonen asia tässä nyt jouduin röyhistää omaa rintaa, että meillä on naislaulaja, joka laulaa eri tavalla kuin kaikki muut naishevilaulajat. Tai ei kaikki, mutta useimmat. Mm. Meillä on tullut palautetta siitä, että kuuntelin tätä biisiä. Puolessa välissä tajusin, että mitä helvetti, sehän on nainen, joka laulaa. Niin, se ei ollutkaan Dave Mustaine. Se ei ollutkaan Dave Mustaine. Joo. Toinen oli tämmönen, että keikan jälkeen tultiin sanomaan, että me oltiin täällä silloin kuuntelemassa, kun te teitte soundcheckia, ja mä sanoin mun miehelle, että tosi kiva, kun niillä on naislaulaja. Ja mun mies sanoi, että ei, kyllä se oli mies. Mä sanoin, että ei, kyllä se oli nainen. Ei, mies oli. Okei. No. Viimeksi kun mä tarkistin, mä olin nainen. Kuka on bändin keulakuva? Mistä varmaan Linda on. Kyllä se Linda on. Joo, Linda. Keulakuva ehkä, mutta ei se, joka päättää Niin, asioista. mutta että se, joka pistetään siihen eteen seisomaan, niin se on Linda. Linda on kuvauksellinen. Kyllä. Sulla oli röyhelöitä tänäänkin keikalla, niin mä epäilen. Ja Taagetakki. Terveisiä Taage-laivolle. Terveisiä Taagelle ja muillekin. Okei. Missä haluatte seuraavaksi soittaa? Wembley. Mikä on semmoinen, sanotaanko, mikä on unelmapaikka, mihin haluatte? Wembleylle. Siis unelmapaikka on semmonen paikka, missä on hyvä meno. Hyvä meno. Niin, ei se, niin kun, se paikka ei ole sillä niin minun mielestä niin tärkeä, mutta se, että niin kun,
jos ajattelee musiikin soittamista, niin se on kuitenkin semmoinen vähän niin, tai niin kuin esiintymistä, niin se on vähän sellainen niin kuin vuorovaikutteinen juttu sen niin kuin bändin ja sen yleisön kanssa. Että sille ei oikeastaan sillä minun mielestä, niin kuin, tai mulle väliä, että vaikka soitetaan jossain, no ei nyt pizzerian nurkkaa lähdetä soittaa kuitenkaan, mutta että jos soitetaan vaikka jossain pienessä niin kuin klubissa, niin missä porukka on mukana, niin on se nyt paljon siistimpää kuin että soitetaan jossain niin kuin Tavastialla tyhjällä tai isolla jollain tällaisella niin kuin, sanotaan näin, että pari kertaa, niin. No, jos on pakko valita paikka, niin Tavastia olisi aika hyvä. No, Tavastia on kyllä semmonen niin kuin, että klubi joo. oli erinomaisen Niin. Kyllä. Se oli kyllä Turun oikein klubi oli kiva. Mutta että sanotaan näin, että siis tällaisella niin kuin festarikokoluokan lavallakin on soitettu, mutta että ei siis siellä on soitettu silleen, että siellä on ollut 5 ihmistä katsomassa silleen, niin kuin, että mikäs juttu tää on. Niin paljon siistimpää minun mielestä on soittaa jossain tällaisessa intiimimmissä niin kuin tällaisessa paikassa, missä on porukka niin kuin ihan oikeasti mukana siinä. Siis kaikista paras on just se, kun näkee sen jengin ja jengi näkee sinut ja että ne on niinku mukana siinä. Se on niinku kaikista paras. Siitä meikäläinen ainakin saa virtaa kaikista eniten. Että niinku Ja sitten porukka sitä energiajuomasta myöskin. ei sitä silleen, laiteta silleen. Hello! Lähdettekö Kotkan Perkele-klubiin, jos tulee kutsu? Ei mahuta sinne. Ei mahuta. Mahuta turpa kiinni, tänään viimeksi mahutaan. kuulin juttuja, että mahutaan just. No niin, no sitten lähdetään. Ja laitetaan rumpusetti sinne sisään ja muut on terassi. Joo. Joo. Akustisena joo, varmaan pystyttäisiin tekemään. Ja oikeasti katto rupisee niskaan, jos me aletaan tuuttaamaan siellä. Niin kuin, Kaikki keikalle terassille. Niin. joo. Silleen, Se on- Naapurit tykkää. Naapurit tykkää. Onhan te langattomat saakeli. Työ menette sinne terassille Ja juomaan voi kaljaa soittaa ja vaikka soittaa. siinä torin kulmalla, ei se nyt siitä ole kiinni. Niin, Top Gunin tän. Niin. Erittäin hieno homma. Ja Hieno lentoelokuva. nyt viimeiseksi osioksi. Ei oo muuta Saatte homoilua. mainostaa itseänne, sivujanne, mistä teidät löytää, miksi teidät löytää. Jos uskallat sanoa. Ja mikä tää on? Tää on tämmönen jonkinlainen avaimen perä. Se on Hello Kitty. Se on nyt ilmestynyt tähän pöydälle. Mikä on tämä Hello Kitty? Siis No kun tämä... meillä on niin kun, siis toi on varmaan lähtenyt Kallelta sillain, että koska kaikki on niin mustaa tässä bändissä ja hirveän synkkää. Niin meillä on Hello Kitty roikkuu sitten ruususetin siinä. Se on sitä niin kuin sellaista vähän tällaista, Kevennystä. niin, tai tällaista niin kuin sellaista niin kuin ruusuisempaa puolta siitä niin kuin hevistä. Kyllä. Pilkettä sirvekuulta. Niin. Tämähän on Koska niinku meidän hevinen- tytön itse asiassa. Okei. Onko tää niinku bändin maskotti nyt sitten? No mikä on bändin maskotti? Seppo! Tai kuka on, varmaan. mikä tai kuka on bändin maskotti? En mä tiedä, ei, niin. Ei oo oikein sellaista Ediä nyt on kyllä Ei oo. meillä tarjota, mutta niin, jos me keksitään, niin me laitetaan viestiä sinne. Okei. Niin, meidäthän löytää siis tosiaan osoitteesta www.facebook.com kautta Alcantara. On se kaikkein suorin reitti. kaveri? En. Ehkä. En mä tiedä. Kaitsun. Kaitsun. No sit mä oon. Kyllä mä muistan, kun me yritettiin lanittaa kerran. Me olin samassa mestassa. Okei. Sit me ollaan kavereita. Ei. Joo. Mut erittäin paljon kiitoksia tästä haastattelusta. Deju 2 kuittaa, kiittää ja Alcantaria sanoo ehkä jotain. Onko loppusanoja? Jos on live-stream, tissit ja perseet on pop! Ainakin isot perseet. Naisten isot perseet. Naisten isot perseet. Hieno haastattelu. Tää on aika hyvä loppulaulu. Voi saata.